parempi tämä kehorakennus on mulle. Mä uskallan sanoa, että kehorakennus on mulle elämäntapa. Se ei ole vaan harrastus, vaan mä elän mun jokapäiväistä elämääni sillä lailla, että se tukee tätä lajia mahdollisimman hyvin. Tiukat rutiinit, niistä mä pidän. Kehorakennus lajina on haastava. Siihen ei pysty kaikki. Laji on opettanut mulle nöyryyttä, pitkäjänteisyyttä ja kovaa työntekoa. Huolimatta nälän tunteesta, valtavasta treenimäärästä ja unettomuudesta. Vaikka kuinka paljon muun sattuu tai väsyttää, mä pusken eteenpäin. Mä ylitän mun rajani joka päivä. Vaikka kehorakennus on urheilua, mä uskallan sitä väittää jopa uskonnoksi. Se on tapa elää tätä elämää. Tavallinen ihminen ei pysty käsittämään, miten paljon tämä vaatii työtä. 23 päivää 22. Vajaa 3 viikkoa. 19 päivää SM-kilpailuihin. 17. 11 lähtö kohti Helsinkiä. Mä aloitin kuntosaliharjoittelun 16-vuotiaana. Vuosi oli 1997. Ja treenivuosia tässä nyt sitten on 24 takaa. Ja ensimmäiset kilpailut mä kävin 2006. Eli siitäkin on nyt sitten 15 vuotta ekoista kisoista. Eli voi periaatteessa sanoa, että aika pitkä ura tähän asti. Ja ei tässä niinku loppua näy, että kyllä tästä jatketaan eteenpäin. Mä pelasin nuorena jalkapalloa. Mä olin joukkueen pienin. Sitä kautta oikeastaan joukkueen kanssa niin me ruvettiin käymään kuntosaliin vähän niin kuin siihen tavallaan lisätreeniksi. Haettiin vähän voimaa ja muuta. Ja mä tykästyin siihen hommaan. Se tuntuisi niin kuin semmoiselta, että tätä voisi tehdä niin kuin ihan pelkästään. Ja meillä oli liikunnanopettaja Asko Kajanoja, joka oli sen hetkinen painonnoston Suomen mestari yli 40-vuotiaiden. Niin hänen kautta sitten taas liikuntatunneilla niin mä sain vähän lisäinspiraatiota. Hän kannusti, että et rupet treenaamaan, että se on kova laji. Mä innostuin siitä sit ihan täysin. Mä olen aina fanittanut lihaksikkaita miehiä. Olen itsekin halunnut olla samanlainen. Tyyliin Schwarzenegger, Stallone, Rockit ja Rambot ja Terminaattorit tuli katsottu moneen kertaan. Hei, muuten nainen, onks sun? Oh. Joo, mitä mieltä hän on tästä? Kyllä se on aika niin kuin hyvin ottanut tätä. Okay. Mä oon itse niin kuin yllättynyt, kun me lähti just juttuja, kun dietti alkoi. Niin mä olin vähän sillä, että ei nyt kannata niin kuin liian vakavasti tähän niin kuin tulla, että mä tuun muuttua aika paljon tässä, niin kuin, että parempi ottaa vähän niin kuin etäisyyttä. Sitten että kyllä mä haluan olla mukana, että väkisin joo, mutta mä oon itse yllättänyt, että se on niin kuin jeesannut koko ajan. Ja jos niin kuin suhde kestää heti alusta tämän, niin voin sanoa, että se kestää aika paljon muutakin siinä. Joo. On hienoa kuulla. Joo, se on kyllä. Kyllä niin mun tyttöystävä on ollut niin kuin tosi iso tukena koko tämä dietti. Kun meillä lähti periaatteessa suhteen aika samaan aikana, kun dietti alkoi, niin mä olin sillä lailla, niin kuin yritin varoittaa sitä, että ehkä ei nyt kannata niin kuin liian vakavasti tähän mennä ennen kuin mulla on niin kuin kisattu, että sit voisi vähän niin kuin katsoa, mutta se oli niin jääräpäinen, että kyllä sä haluu olla siinä mukana, että Kyllä se jaksaa. Ja kyllä se on niin kuin jaksanut tämä, että mä oon itse vähän niin kuin yllättänyt, että kuin hyvin se on niin kuin sietänyt kaikki mun touhut. Itse asiassa joka dietti on tullut ero kyllä. Paitsi tämä, toivottavasti ei nyt tule.
Ohjelmat tuntuu paperin sillä lailla, että kun ne lukee, että ei tehnyt pahaa. Mitään. Vittu, sit kun sä rupeat tekemään, niin hyi saatana. Joskus aikuna, niin olin potkunyrkkeilijä, mulla meni jalka poikki siinä, niin jääräpäinen, niin mä rupesin käydä salilla sit jalkapaketissa ja sitten kyllä ikinä mennyt takaisin siihen potkunyrkkeilyyn, vaan sit mä innostuin tohon voimanostoon. Ja sitä kautta niin mä huomasin, että kyllä taas tarttuu vähän niinku lihaksia myös, niin sit rupes se ajatus herää siinä, että pitäisikö kokeilla mennä sinne lavalle. Mikä äijän lempiruoka on? Lempiruoka? Onko sulla jotain? Hampparimies. Hampurimies. Mulla on kans vähän sama. Mulla on kyllä ihan sama, missä mennään, niin mulla on pakko koittaa kaupungin paras hamppari. Aina. No, se on kyllä mäkin. Semmonen... Aika usein tulee ravintolassa kuin ravintolassa, niin yleensä se on hampurilainen. Niissä harvemmin tulee pettymyksi. Aika hyvin kyllä yleensä. Hei, mistä kuule? Sit ruveta painamaan. Tausta on siis, että mä oon joskus, silloin kun mä innostuin näistä niinku bodaushommista ja silloin mä päätin, että mä lähden niinku täysin tähän, niin mulla oli silloin toi Jari, sama mitä ketä nyt niinku valmentaa. Jani, niin se oli mun valmentaja ja mä olin vähän sillä, että no pitäisikö mun tulla Tampereelle. Ja mä soitin sinne ja mä sain portsarityöt siellä ja sit mä päätin vaan, että mä pistän taloon myyntiin ja automyyntiin ja sit mä muutin Tampereella bodaamaan. Sit mä olin siellä pari vuotta ja siellä kerkesin kisaa kerran, niin sit mä löysin yksi muikkeli täältä Turusta, niin sen perässä mä tänne niin kuin Turkuun tuli. Siitä suhdesta ei nyt tullut mitään, mutta mä viihdyin niin hyvin täällä Turussa, niin päätin niin kuin pysyä täällä. Mä olen Janne Rauhala ja kehorakennusta harrastanut tosissani, voisin sanoa semmoisen 6 vuotta. Mun historia on pallopeleissä oikeastaan, että jääkiekko oli lapsuuden ja nuoruuden harrastus, mistä sitten pikkuhiljaa siirryttiin salimaailmaan. Ja toki jääkiekkokin sisälsi salia paljon. Sitä tehtiin ja se kiinnostus oli jo siellä ihan nuoresta asti. Et 15 kesäisenä, kun muut laittoi luistimet kesänaulaan, niin me otettiin rannetuet ja lähdettiin salille. Et painettiin kesät sitten penkkiä ja kyykkyä, että sieltä se innostus oikeastaan niin kuin jo lähtenyt. Sitten kun jääkiekosta ei koskaan sen enempää kuin varhaisaikuisuuteen asti harrastus oli, niin sen jälkeen sitten ihan luontainen siirtymä oikeastaan oli salille. Ja aina tykännyt fysiikoista ja isoista äijistä, mitä aina salilla nähnyt, niin kyllä se niin kuin se vaan oli luonteva siirtyminen ja toki kisaaminen ei ollut siellä sitten niin kuin salitekemisen niin kuin pääasia. Et se tuli vasta sitten myöhemmin, että ehkä sitä on tehty 6 vuotta tosissaan, että on haluttu sitten viedä se fysiikka sinne lavoille ja koittaa, mitä se kisaaminen olisi. Ensimmäiset kilpailut, mä kävin katsoa vuonna 1998. Ja ne järjestettiin Helsingin kulttuuritalolla ja siellä oli Paraisilta Strömborg Svante kilpailemassa ja Turusta Inkisen Pasi, joka on nyt myöskin mun hyvä tuttu ja kaveri, niin se oli se viimeinen niitti, että mä tajusin, että tota mä haluan tehdä, kilpailla fysiikkalajissa. Ja se oli miesten fitness-laji vielä silloin. Eli siemällä ei niin kuin tähtäämään ja tekemään lihasmassaa. 2005 tuli semmoinen laji kuin Classic Bodybuilding. Ja mä olin sitäkin katsomassa. Ja ei tarvinnut 2 kertaa miettiä, mä tiesin, että se on mun laji. Se on niin kuin kehorakennusta ja siinä ei ole mitään suoritteita, ei leuvavetoa eikä mitään. Tässä miesten fitnessissä oli kaiken näköisiä. Siinä oli leukoja ja soutuja ja muuta. Ja sitten oli jotain notkeusjuttuja, mitkä oli niin kuin mun fysiikalle ei sovi lainkaan. Eli ensimmäistä 2006 mä aloitin kisadietin kohti lokakuun kilpailuja. Ja se meni loppujen lopuksi ihan ok. Mä olin SM4 ja mulla jäi ihan järkyttävä nälkä kehittyä ja jatkaa tätä laji. Ja 2007 mä kisasin uudestaan ja mä olin taas 4. 2010
se oli kevään kilpailu, se on mun ensimmäinen voitto. Et silloin mä voitin itse asiassa täysillä tuomariäänillä. Katajan Tonin kautta, että Toni sitä mulle ehdotti, että olisiko, tai hän oikeastaan saa ajatuksen liikkeelle, että jos mä vielä kisaisin kehorakennuksessa, ja sit niin hän suositteli, että paras mahdollinen valmentaja on kyllä niin kuin Pulli. Hänen kautta sitten Toni sai tavallaan tapaamisen aikaiseksi, ja sit se valmennussuhde sitten niin kuin lähti. No totta kai kyllä kaikki nyt tietää Pullin. Mutta mä vähän pidin hän pelottavana ja semmoisena, niin. Mutta sitten kun mä tutustun hänen, niin sehän on niin kuin oikeasti maailman kiltein ja rennoin tyyppi. Täällä on niinkin hieno annos kuin ihan itse valmistama. Uh-huh. Ei huono. Mulla on tää kana, riisi, punasipuli, kurkku. Ja omasta tomaattipuskasta tomaatit. Ja kahvi. Eli meillä on aikaa tää ja 4 viikkoa, josta viimeinen viikko viimeistellään. Eli periaatteessa vähän reilu 3 viikkoa. Joo. Mitä viimeistely viikkoa? Ei silloin enää treenata eikä tehdä mitään aerobisia eikä? Vähän 4 viikkoa. Reenataan. Niin, mä ajattelin, että kyllä reenataan. Ja me reenataan ihan loppuun asti. Mä oon niin tehnyt CPP aikanakin. Mulla on yleensä keskiviikko torstai ollut vielä kova treeni. Joo, ja todennäköisesti perjantainakin. Kuulostaa hyvä. Otetaan varmasti joka päivä. Me otetaan aika kovaa. Joo. Ei nyt mitään tietysti päätöntä enää. Joo. Mutta ei mitään semmoista, että sä käyt jännittelee lihaksia, joo, vaan sä saat treenata. Kyllä mä tykkään, että on pikkasen vielä vähän tulee domsee. Joo, joo. Jotenkin sit tulee se fiiliskin sit siihen. Ja joo, ja niin jalkoja ei reenata vikalla viikolla, se meidän täytyy. Että joo. Ne niin, mutta muuten kyllä saadaan ja tavallaan ajetaan sitä energiaa sinne sisään sitten koko aikaa. Joo, mä tankkasin nyt 1200 grammaa hiilaria, ei saakeli, ei se niinku, ei spillannu yhtään. Kondisi on tosi rapea, oli sunnuntaiaamu. Hyvä, hyvä. Me tullaan vielä jossain kohtaa niitä kautta aina alaspäin jonkun verran. Mm. Sanomatta, kyllä näkemättä kuntoonkin voisin luvata. Joo. Tavoitteena on luonnollisesti olla sitten niin kuin oikeasti kireä. Sitten vaan anatominen näkymä edestä. Hyvä. Ja käännös oikein. Käännös. Ja eestä sitten ja tuplahaukset. Tässä edellä ne menee ne positiot rintasivulta. Leveitä selkää ei ollenkaan. Ei. Se on harmi sulle. Tää on tosi kova. Kyynärpäitä paina vaan niin lähelle kylkeä, kun saat mahdollista, niin se pullistaa vielä olkapäätä. Jani tulee olemaan huikassa kunnossa. Samaten niin kuin kyllä, oliko 12 kilpailijaa, jotka multa tulee SKL-kisoihin, eli minkä Jani ensimmäisenä valmistautuu. Ja kyllä sankarit on hyvässä kunnossa ja on siellä yksi daamikin, niin kyllä kaikilla on niin kuin, ollaan ajankohtaan nähden, on tosi. Odotan kyllä paljon, että mä näen just niin kuin näen Janin lavalla ja minkälaiseen kuntoon me päästään nyt sitten muutaman vuosen tauon jälkeen. Ja odotukset on kovat. Me ollaan nykyään täällä M-klubilla tai tällä hetkellä ja tämä on meidän oma salimme, joka ensi vuonna täyttää 50 vuotta. Ja tämä on niin sanottu vanhan ajan sali, että täällä ei ole mitään hienouksia, mutta toisaalta niin
tarvitaanko me hienoksia ja muita, kun toimivat vehkeet ja rauta on tarpeeksi, niin näillä me kyllä hyvin pärjätään. Ja on pärjätty tähänkin asti ja tullaan pärjäämään. Ja mehän ollaan aikoinaan oltu Suomen ylivoimaisesti paras seura sekä podauksessa että voimannostossa. Et mulla olisi kymmeniä nimiä, ketä minä voisin mainita, mutta sanottakoon nyt kaksi nimeä, Kantola ja Leino Jari aikoinaan. Ja muun muassa legendaarinen Ilkka Nummisto kävi meidän kanssa täällä. Jokainen tietää ainakin hänet. Ilkka Nummisto, harva tietää sitä, että Ilkka Nummisto on ollut edustamassa Suomea 4 olympialaisissa. Plus, että hänellä on pronssimitali maailman vahvimmin mies kisoista. Nummiston Ilkka reenasi täällä meidän kanssa ja oli hyvin ystävällinen, kohtelias. Ja jos tuli uusia ja joku jotain, niin hän opasti ja neuvoi. Oli hyvin avulias mies, vaikka oli iso ja vahva, mutta yleensä ne onkin mukavia miehiä, nämä isot ja vahvat. No, tämä on siinä mielessä kiva sali, että tämä on ry. Eli jokainen, kun täällä käy, niin omistaa pienen osa tätä seuraa. Et meillä ei ole ketään täällä palkollisia ja muita. Et me itse hoidetaan kaikki nämä asiat ja tehdään niin kuin me itse halutaan. Ja myös sen takia me saadaan itse valita, ketä me tänne halutaan. Mutta periaatteessa ne on kaikki tervetulleita. Jani Perneli on ruvennut joku aika sitten käymään tutustuun hänen noissa pokehommissa. Ja hänen idoleita oli nuorena Kantola ja Leino, jotka on ikänsä täällä treenannut. Ja sitten minä kerron, että se on käy samalla salilla kuin minäkin ikäisen. Ja sovittiin, että hän tulisi käymään täällä meidän salilla. Ja hyvä, ettei jäänyt tänne asumaan. Hän ihastui niin paljon tähän meidän saliin. Hänen menestyksensä johtuu, en sano ilkeästi, se ei ole missään nimessä kusipää, vaan se on helvetin kova jätkä päästä. Ja jos tuolla tasolla pärjää, niin se vaatii jotain. Ja ne ihmiset, jotka on sanoneet, että tuommoisia helvetin podareita, niin koittako itse tehdä sitä. Se on askeettista, kovaa elämää. Ja silti, jos joku tykkää siitä, niin anta hänen tehdä, se on hänen elämänsä, ja nauttiko siitä, ja pitääkö muut suunsa kiinni. M-klubi viettää joka kesä aina niin sanotut kesäpäivät, ja vietettiin kymmeniä vuosia Tepsin majalla Ruissalossa, mutta sen jälkeen, kun se muutti omistajaa, niin me on oltu muualla, mutta kymmeniä vuosia vietettiin Tepsin majalla kesäisin kesäjuhlaa, ja sieltä on muun muassa tämä kuva, missä on meidän ensimmäinen puheenjohtaja Rauli Lindén ja tuolla minäkin 40 vuotta nuorempana. Ja edelleen yhtä komea. Tässä Taina Koivisto, koko meidän sali selkäranka. Jos häntä ei olisi, niin tätä salia ei olisi. Hän on meidän rahastohoitaja ja pitää tiukkaa jöötä. Jos hän sanoo jotain, niin näin tehdään. Ja siksi meillä yleensä on vielä tämä sali ja tulee olemaan. Toivottavasti Taina jatkaa vielä pitkään. Mä yritän parhaani. Se riittää. Kiitos. Siitä on nyt tasan 20 vuotta sitten. Oli Australiassa ja siellä avattiin tämä kansainvälinen, mikä helvetin paariketju. Se oli kuin Suomessakin oli niitä. Niin siellä avaajaisi. Tämä Planet Hollywood, joo, se on Arskan paijassa lukee. Ja siihen aikaan niin minä painoin 120 kiloa, niin Arska näytti kovin pieneltä minun rinnallani. Arska ei ollut silloin enää niin iso, mutta saman mittainen mies kuin minäkin, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin pienempi kuin minä. Mä oon nyt jutellut monia nimiä, mutta kaikkein parhaita M-klubilta tiedetään Leino Jari tuolla. Ja tuolla. Siinä on yksi suomalainen legenda kanssa, kun edusti M-klubia, niin Keijo Reimanni on tuossa. Hyvin kuuluisa suomalainen kehorakentaja. Tässä Tainan mies Jari, hänellä oli yhtä aikaa niin Euroopan ennätys penkkipunnerruksessa, pärjäs myös kehorakennuksessa. Ja siihen aikaan meillä oli paljon mestareita täällä. Ja on vieläkin, mutta eri lajeissa. Suomessa kehorakennus on ja voi hyvin tällä hetkellä ja se on nousujohteinen mun mielestä. Tänäkin vuonna niin pirusti uusia kisajia. Et laji ainakin niin kuin sanotaan, että on pinnalla tällä hetkellä. Ja perinteethän on pitkät kehorakennuksella Suomessa. Et ei se ainakaan huonosti voi.
missään nimessä. Kyllä mä näen näin, että suomalainen kehorakennus on ja voi erittäin erittäin hyvin ja sieltä tulee uusia nimiä koko ajan ylös. Ja jätkät pyrkii oikeasti korkealle, niin se on enemmän kuin hyvä homma. Kehorakennuksella Turussa on kovat perinteet, erittäin erittäin kovat perinteet, siis varsinkin Turussa kehorakennuksella. Ja Turussa on niin kuin jääkiekon saralla, kuten kehorakennuksen saralla, niin on voittamisen kulttuuri. Ja tämän päivän turkulaisiin, niin mä luotan kuin vuoreen, että pidätte sen saman kulttuurin yllä, että voittamisen kulttuuri, että hoitakaa homma kotiin ja ne pokaalit vekee sieltä. Kehorakennuksen tulevaisuus Suomessa, mä ajattelen, että se on varmasti hyvä. Siihen on varmasti montakin syytä. Ensimmäinen on tietysti se, että tänä päivänä tiedon saaminen, oikeanlaisen tiedon saaminen on niin paljon helpompaa kuin aikanaan. Että jos miettii omaa treeniuran alkua, niin internetiä ei ollut ja siellä missä itse aloin treenata, niin ei meillä ollut mitään pudauslehtiä tai muuta. Et itse asiassa ei meillä ollut mitään tietoa muuta kuin se, että mitä sitten katsottiin salilla, että jos joku näytti vähän isommalta ja vahvemmalta kuin itse, niin kopioitiin sitä, mitä se tehtiin ajatuksena, että sitten meistäkin tulee isoja ja vahvoja. Eli tietoa ei ollut, valmentajia ei ollut. Tänä päivänä kaikki on toisin siinä, että jo pelkästään kun istuu tietokoneella ja rupeaa selaan, niin löytää netistä tietoa ihan hirveästi. Tietenkin se tuo mukanaan myös sen toisen puolen, että miten sä osaat suodattaa sieltä sen järkevän ja oikeanlaisen tiedon, mutta joka tapauksessa tieto on niin paljon helpompi saada ja tietoa toki myös on hyvin paljon enemmän. Tänä päivänä ymmärretään vielä enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja levon tärkeydestä ja kehohuollosta. Tietenkin sitten se, että lajeja on tullut paljon. Välillä ehkä vähän mietin sitä, että tarvitaanko niitä ihan kaikkia. Mutta toisaalta, jos niihin löytyy kilpailijoita ja kaikki on tyytyväisiä ja omassa tekemisessään, niin silloinhan niitä tarvitaan ja maailmassa on kaikki hyvin siltä saralta. Eli kyllä mä ajattelen, että kehorakennuksen tulevaisuus on hyvä, kunhan muistetaan se, että edelleen kaiken tietotaidon ja valmentajien ja muun upeen rinnalla, niin se ei ole poistunut mihinkään, että urheilijan, kilpailijan täytyy edelleen tehdä se työ. Täytyy tehdä se työ täysillä, täytyy tehdä se järjellä, täytyy tehdä se pitkäjänteisesti. Jos sä haluat olla hyvä jalkapalloilija, niin sä et voi harjoitella vain 2 kuukautta vuodessa. Jos sä haluat olla hyvä kehorakentaja, sun täytyy olla kehorakentaja 12 kuukautta vuodessa. Eli se pitkäjänteisyys ja kova työ, se kun muistetaan. Joskus tuntuu, että se tietyissä tapauksissa ehkä vähän unohtuu, että mietitään niin paljon kaikkia kulmia ja prosentteja ja sekuntikelloja ja sykemittareita, että unohtuu se, että se työ täytyy edelleen tehdä. Tänä päivänä näkee paljon nuoria, ketkä lajin pari ajautuu. Ja ei ole millään tavalla niin kuin yleistämisen puolelle eikä mitään muutakaan, mutta itsekin on törmännyt just siihen, että mä haluan olla sitä ja tätä ja tota, että voitko ruveta valmentaa mua ja mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan ja reenaamaan kovin ja näin poispäin. Mutta sitten kun mennään sinne oikeasti ja mennään yli epämukavuusalueiden ja ruvetaan paukuttamaan sitä reeniä oikein kunnolla, niin silloin loppuu se ajatus siitä, mitä sä sit oikeasti haluat. Ja kun sinne huipulle tai niinku vaikka Suomen mestariksi, niin et sä pääse sinne oikeasti vasemmalla kädellä. Sun täytyy oikeasti tehdä töitä kovin ja uhrata siihen asiaan aikaa ja uhrata se elämä. Sä et voi pyörittää viihteellä, tiedäksä, viikonlopusta toiseen. Mä sanoin, että se on 24-7 urheilua ja se pitää itse sisäistä ja se pitää itse tajuta. Vaikka käydään salilla, niin se on vaan pieni osa sitä, että se jatkuu kotona. Nukkumiset, rentoutumiset, syömiset. Kun sä rakennat sun päivän lajin ympärille, niin silloin tapahtuu kehitystä. Mut siltikään se ei tarkoita sitä, että sä et voi elää normaali elämä. Sä voit elää ihan normaali elämä. Siitä ei tarvitse tehdä mitään numeroa. Kehorakennus on kallis laji ja kyllä se muokkaa niinku muuta kulutusta, sanotaan näin. Toki se muokkaa myös sen takia, että ravintoloihin sitä rahaa ei mene. Ja sanotaan, kehorakentajan ruokavalio esimerkiksi, niin ei se kuitenkaan ole kalleimmasta päästä. Sen pystyy aika taloudellisesti tekemään, järkevästi tekemään.
Mutta tota, niin kyllähän se on jatkuvaa kulutusta. Siinä ei ole nollapäiviä. Se on, niin kuin, se on tasaisen tappavaa kulutusta. Että se on niin kuin, se raha menee kuukaudessa joka kerta. Kehorakennus, se on monille kirosana. Ihmisiltä, ketkä ei harrasta sitä tai sitä pidetään aika friikkilajina, että tavallaan rakennetaan fysiikkaa ja kuvitellaan, että se on pelkkää pullistelua ja semmoista oman egon rakentamista, mutta sitä se ei ole. Varmaan ensimmäinen ajatus on sitten se, että hyi, kamalan näköinen iso lihaskasa ja miten se on tehty, niin sehän on se musta vaate aina, mihin sä törmät ensimmäisenä. Ja täytyy kuitenkin muistaa se asia, että kehorakennus on 24-7 urheilu oikeasti, ja mä väitän, että kovin moni urheilu ei ole yhtä vaativa, mitä kehorakennus oikeasti on. Onko kehorakennus urheilua? Jos me halutaan, tai jos mä vastaan nyt vaan lyhyesti, niin sanon, että on ehdottomasti, kehorakennus on urheilua, mutta tietenkin kun me lähdetään purkaa sitä vähän syvemmin, niin se kehorakennus kisa tapahtumana, kilpailusuorituksena, niin se välttämättä nyt, onhan se raskasta se hyvin kuivassa ja rasvattomassa, nesteettömässä kunnossa pullistelu siellä kuumissa valoissa, niin sehän on rankkaa, mutta ei se nyt ehkä mikään sellainen urheilusuoritus ole, mutta se matka, jonka kehorakentaja joutuu käymään ennen kuin se keikistelee siellä lavalla, niin se on ihan varmasti urheilua. Kehorakennus on oikeasti se on hyvin, hyvin henkinen laji. Ja sun pitää olla mentaalipuoli oikeasti todella, todella vahva. Ja mä väitän, että niinkään fyysisiä vaikeuksia ei tule, vaan ne kaikki tulee henkiseltä puolelta. Oletko sä valmis siihen hommaan? Epäileksä jotain asiaa? Onko sun ressi jostain asiasta? Ne on kaikki semmoisia, että silloin kun se keho on hyvin, hyvin viritetty ja virittyneessä tilassa, niin pienikin ressiasia, niin se aiheuttaa sinne niin kuin todella, todella major ongelmia. Tulee neste, että se rasva ei palakkaa, se homma ei etene enää, ja se on katastrofi oikeasti 2 viikkoa ennen kilpailuja esimerkiksi, tai 3 viikkoa ennen kilpailuja, niin sunhan pitäisi silloin niin sanotusti nollata oma pääs, että sä pääset siihen tilaan, että se kroppa toimii. Tietenkin se, mikä tekee kehorakennuksesta erityisesti hyvin rankan, on se, että varsinkin sitten tietysti siinä kisan valmistautumisaikana niin joudutaan pitkäkestoisesti hyvin pienillä energian varastoilla treenaamaan hirvittävän kovaa. Hyvin moni ajattelee just niin, että sä käyt tunnin päivässä treenaamassa ja sit sä teet semmoisia hämäri juttuja, mitä siihen sitten liittyykään ja näin edelleen, ja sitten eletään sen varjolla ja toi on hormonihullu ja toi on sekaisin päästään ja sitä tätä. Ja vaikkakin moni kehorakentaja, menestyneet kehorakentajat, on erittäin hyvissä työpaikoissa, erittäin korkeilla työpaikoilla, että ei voi ainakaan sanoa näin, että on niinku tyhmä tai huonosti käyttäytyvä ihminen. Kaikki, toki muutama pystyy pilaamaan sitä mainet ihan niin kuin kaikissa muissakin asioissa, että ei se poikkea siitä. Kyllä mä oon törmännyt paljon ennakkoluuloihin, myöskin pelkoihin lajia kohtaan. Ehkä se ennakkoluulo on se suurin luulaan, että se on tietynlaista ja tietty skene on olemassa, miltä kehorakentaja näyttää ja millaisen kuvan se on antanut ehkä monelle. Et kyllä ennakkoluuloja on paljon. Ja ne tulee eri tavalla eri ihmisillä ulos. No kyllä mun mielestä on melkein enemmän niin kuin negatiivisuutta kuin positiivis, jos rehellisiä olla. Ajatellaan, että kaikki tietokoneista paljon tietävät on nörttejä ja missit on tyhmiä ja kehonrakentajat on sekä tyhmiä että vihaisia ja mä väitän, että ihan joka lajissa on tyhmiä ihmisiä ja sitten taas fiksuja, ja eihän se laji tee ihmisestä, se on mikä se on. Nörttejä ja tyhmiä ja kiukkusia, niin niitä löytyy kyllä ihan kaiken näköisistä ja kokoisista. No varmasti toi myös sitten, niin kun puhutaan terveysriskeistä kehorakennuksessa. En mä näe niitä yhtään sen enempää terveysriskejä kuin missään huippu-urheilussa. Ja se, että kaikkea voi tehdä väärin, niin se sitten asia kuin asia.
Eli totta kai media nostaa aika helposti, jos on kehorakentaja menehtynyt, niin mihin se on menehtynyt. Ja se mielipide kansalla on heti, mitä on tapahtunut, kun sanotaan, että kehorakentaja menehtyi. Niin mihinkä se on menehtynyt, vaikka sillä ei ole mitään niin kuin totuudenmukaista, mutta se mielijohdehan on siinä. Että mä otan kaikki kisat vakavasti ja sanotaan näin, että kun mä viimeisin kisan mulla on ollut 2016, niin mua jännitti tosi paljon. Niin poseeraukset ei mennyt ihan niin hyvin, mitä niiden pitäisi mennä. Että tavallaan tämä Mansen kisa oli tosi fiksu käydä vetää alta pois. Että tuli korjattu, tai ehditän korjaamaan ne kaikki virheet sitten tuohon mun pääkisaan, tuohon SM-kilpailuihin. Että tämä oli niin kuin fiksu veto mennä sinne Mansen. Vaikka se oli tosi raskas viikonloppu, mulla oli kuvaukset sitä ennen. Käytännössä suoran kuvauksista värit päälle ja lavalle. Niin oli se niin kuin älyttömän rankkaa, mutta palkitsevaa. Heillä on mustava tää. Joo. Vittu ojentaja on pikkuinen revennyt. No mä ajattelin, se oli ottaa vahinkoa. Mä en tiedä, missä on niinku lähtenyt, mutta mä kävin hierojalla. Sit se vähän painoi, sit mä ottais runnaa tos vähän, että tossa on vitun kipeä, että joku trigger-piste. Joo. Niin, sit mä kävin reenaa ja tuolla on vittu. No onneksi nyt on pahempi. Aamulla kun heräsin, niin huomasin, että onhan siinä pieni mustelma. Ja sitten se mustelma vähän niin kuin lähti leviin, niin ei se edes käynyt mielessä, että kisat olisi ollut niin kuin siinä, kun toi kävi, vaan se oli vaan, että miten mä saan nyt tota piilotettua ja miten saan se turvotus niin kuin laskea ennen SM. Mä oon nyt syönyt pari päivää, että jaksaa taas puhuja touhu. Kyllä se kummasti tuo hilari pistää ihmisen henkiin. Mä oon tänään puhunut enemmän kuin mitä mä oon viime 3 viikkoa. Kyllä se tekee iloiseksi. Juu. Se on vähän sydäntä. Ja toi yksi päivä ei ihan mulle riittää, mutta kun saa 2 päivää, niin perkele. Juu. Mä voisin vähän illan kulkua sanoa tossa. Joo, me tuodaan kohta sitten niitä numeroita teille. Mutta niin kisakausihan aloitettiin tietysti parhaalla mahdollisella tavalla täällä Mansessa. Mä aina haluan kisata täällä. Nyt mä pääsen. Nyt pääsen. Annetaan pienet aplodit vielä Jarille ja katsotaan valmistautuun vertailuun. Tunte maille. Kisaaminen itsessään ei ollut niin paha, mutta se haastattelu oli. Siitä tuli tuskahike. Mr. Mansen Maso, voittaja kaikilla tuomariäänillä, kilpailija numero 9, Janne Peiner. Jos pitäisi 3 sanalla kuvailla, millaista on olla kehorakentajan vaimo? Voi olla, että tulee lauseita. Se on kanssa vaimona tietynlaista uhrautumista hänen elämänvalintansa eteen. Ja sitten toinen
Mä sanoisin kaikki uhrautuminen. Se on niin kuin kokonaisuutena niin. Uhrautuminen tietynlaista ymmärrystä vaatii. Ja pitkää pinnaa. Joo, kyllä siinä oli ne kolme. Moro, mitä menee? Kaikki on ihan päin vittu. Mulla on ihan sama. Vittumonen nälkä, kaikki vituttaa. Ei pysty enää muuta kuin nauraa. Eikä tarvitse tässä vaiheessa. Ja hei, jos sä naurat, niin se on jo paljon. Sitten kun sä et naura enää, niin sit on vakava. Mitä treenat tänään? Mulla on jalkoja. Ah, mulla on kans. Ei mitään. Mä lähden painamaan. Jäljellä. Mitä? Etureidet. Eli paras. Kisoihin valmistautuessa meidän arkielämä muuttuu hieman. Muun muassa kaikki yhdessä tekemiset ja menemiset rajoittuu kokonaan siihen, mitä hän voi tehdä ja syödä. Ja että on aika aikataulutettua. Että kun me ollaan tosi tiivis perhe, minä, Jani ja Jade, niin haluan kuitenkin, että tehdään aina yhdessä. Että olisihan meillä mahdollisuus Jaden kanssa lähteä kahdestaan ja tehdä kahdestaan, mutta minä varsinkin haluan, että Jani on aina mukana. Niin aika paljon se on ollut nyt kesällä tässä kisojen alla kotona oloa ja tässä pienen matkan päässä käymiset. Kaikista pahin tässä kisoihin valmistautumisessa on viimeinen viikko ennen kisoja, eli silloin kun hän tyhjentelee, niin koska hänen unet jää lyhyeksi ja ruoka on niukkaa, niin kyllähän se täällä kotona sitten näkyy jaksamisena ja pienenä hermonkiristelynä. Hän esiintyy siellä lavalla tuomareille ja siellä arvostellaan hänen fysiikkaansa. Se on mulle aivan sama, mitä ne naiset ajattelee tai mitä ne fantasioi. Hienohan se on, että joku fantasioi mun miehestä. Sekä miehet että naiset. Että kyllähän niitä viestejä miehiltäkin tulee, että onhan se mukavaa, että kelpaa molemmille. Mä olen ihan äärettömän ylpeä hänestä, koska kukaan ei näe sitä niin läheltä, mitä minä näen, mitä hän tekee lajin eteen, mitä hän tekee oman fysiikkansa eteen, kuinka paljon hän uhrautuu ja kuinka paljon hän rakastaa tätä lajia. Fiilikset on semmoset aika väsyneet, mutta loppuun asti mennään täysillä. On tossa ollut ihan hyviäkin hetkiä, mutta kyllä tää dietti rupeaa nyt painamaan. Sitten kun se on vielä ensimmäinen dietti, niin se on kaikkein vaikein. Vaikein on varmaan toi, kun ei saa nukutuksi. Ei niin kuin ei millään. Todella väsynyt koko ajan, mutta silti ei uni vaan tuu. Äijä lämmitellyt jo. Mä vähän otin lämpöä jo. Tehdään rinta. Joo. Mennään tekemään smitti penkki. Yes. Mä lämmittelen suoraan liikkeen, en mä yleensä. Okei. Hyvin sä kisat harjasit kuitenkin. Joo. Mä oon sen verran kisannutkin. Mä tiedän suurin piirtein mitä siellä pitää tehdä, niin kyllä se aina vähän sujuu. Se homma. Huomen mestarin tykö kylään ja sit alkaa tyhjentäminen. Tässä menet Jari kattoo. Joo. Joo. Mä kävin tänään ensimmäisen kerran parturis, niin se tämmönen niinku ulkomaalaistaustainen kaveri, niin joo, pisti parran ja joo, nyt on trimmattu. Letti kato kuntoon. Joo, ja joo. Kyllä se tuo semmoisen viimeistelly. Onks kovempaa hommaa mitä kuvittelit? On siis tää dietti. Tää on oikeesti. Miska mulla aina sitä sanois, niinku, että siihen ei kaikki pysty, että se on niin kova. Joo. Mutta mä oon tajunnut, että se on näin kova. Vitun kova. Se on vitun kova. Pitkä matka. Joo. 4,5 kuukautta. Joo, sä olit aikaisemmin vielä kuin mä. Joo. Hyvää työnä vaan ja vielä. Viimeinen. Joo joo. Ylös, hyvä. Yes. 6,
7, 8, 9, 10, paino, hyvä. 1. Ai. Oi, nyt sattuu se. No mennään, jes! 11, 12, 13, painoa! 14, hyvä! Se on pitkä matka vielä. 17. 18. Vittu loppuu. Loppuu vaan. Niin loppuu, mä tiedän. Mikä se on? Energiaa ja voimat. Saa jo kestämis. No niin, ei mitään, henkeä vaan. 1, 2, 3, viimeinen, 4, hyvä! Yes. Hei! Ai vittu. Oliko se reeni tänään sitten? Ei kun nyt vasta päästiin alkuun. Okei. No Timo, miltä tuntuu? Aivan loppu. Nyt jo, ekan liikkeen jälkeen. Meillä on tää homoeroottinen kuvaajakin mukaan. Mä oon aivan poikki. En yhden vitun liikkeen jälkeen. Joo, mut nää on tosi brutaaleja. Mulla on kaikki liikkeet tämmösiä. Vittu, mä oon kuollu. Se on. Tää on sulla kuitenkin eka dietti, mä tiedän, että se on niinku, se tulee shokkina. Ei oo energiaa mihinkään. Ei mihinkään. Ai vittu, mä ei tuu mitään. Siinä! Fuck! Saanko se tehty? Ei. Loppu asti vaan. Ei vaan jaksa enää. Mä mennään nyt. Perkele. Siitä! Ylös! Mennä vaan! Jees ja huili! Se on huili ja ota mikki. Se on oikeastaan tässä viimeisen 2 viikon aikaa kaikkein tärkein. Sekin on vittu niin raskasta. Sen kun sä handlaan, niin sillä pärjää pitkä. Mä en tiedä kuinka paljon teitä pyörittää. Meitä on kuitenkin... Meitä on 14 äijää, niin vittu siinä saa olla vertailussa aika monta kertaa. Joo. Kun ei, onneksi sulla on kesäloma. Mietit, että se duuni painaa vielä. En mä pystyis tekemään edes. Joo. Mulla on kenen vittu 2 aamua ja vittu mä en jaksais. Pystyy autoa edes imuroimaan vittu. Ilman et väsyy. Joo, just näin. Mä joudun herää katoa 4:30, kun mä teen aamua aeropekaan, paljon töihin. Sä vittu. Ja sen takia sä oot niin saatana aikaisia enää. Joo. Polkemassa. Joo. Ei oo kato voimaa enempää. Tää on ihan käsittämätön, kuin niinku tyhjä ihminen voi olla. Joo. Se on sit, kun se on ajettu loppuun, niin se on ajettu loppuun. No, mut on ajettu nyt loppuun. Nyt sä tiedät, missä se raja menee. Joo. Jani on todella kovassa kunnossa. Hän on vissiin ympäri vuoden niinku tommosessa kireessä kunnossa ja on kilpailu monta kertaa, niin kroppa pikkasen erilainen käyttäytyy mitä muulla tää dietin aikaa, mutta joo, tää on eka dietti ja tää tuli kyllä niinku todella voimakkaasti kasvoille, että mitä tää oikeesti on, että niin en olisi uskonut, että on näin kova, mutta olen päättänyt, että loppuun asti mennään ja 100 lasis koko ajan. Niin kova tehdään kuin pystytään ja niin hyvin tehdään kaikki asiat ja katsotaan mihin se sitten riittää. Raukea fiilis. Kaikki työ on tehty. Tässä on nyt ollut aika kauan vain juomat, niin on vähän kurkku kähenä, mutta kunto on ihan pirun kova ja kuiva ja paineinen. Kyllä mä uskon, että tästä mitallisijoista taistellaan ihan varmasti. Ei ole hermot kireenä, mutta on niin kuin tavallaan aika väsynyt.
totta kai. Tähän, tää on niin pitkä projekti takana, että nyt tässä hiukan huilii ja antaa keho huilaa ja sitten kaikki mitä löytyy lavalla. Mastersia 50. Kilpailija numero 45. Kilpailija numero 46. Hyviä hommaa. Oh, vittu, tämmöisessä kunnossa. On se mukava. Vuodesta 95. Kilpailija numero 47. Hän jää nostamassa omaa kisakuvaa. Mä nostan. Esvaa lavaa, eikö kyllä mieli. Aika paljon. On se on just vuosi, just tämä. Niin olisi. Vähän reenaamaan. Joo. Pitkästä aikaa. Tämä tiski mulla on. Joo. Kyllä se sitten olisi. Joo, hyvät fiilikset. Tänään vai yleensä? Pikkasen tyhjä, mutta tota, niin, pää meinaa. Muuten ihan hyvin kaikki. Kroppa kuivuu koko ajan ja vielä on aikaa ennen kuin mennään lavalla. Sitten sinne. Eteenpäin. Niin, nähän se jää mun äijä nyt. 50-51. Tsekkejä täältä! Kun varttuneemmalla kaverilla, niin yläkerta aika kova. Jalat kulissa on vaan vielä vähän kireäksi. Niin... Se näyttää arskalta. Niin näyttää. Joo. Joo, joo. Siinä oli hienoa paria. Kamerin yläkerta varsinkin, niin tuommoinen oikein niin kuin puhuttiin, että old school liha. Just nimenomaan joo. Old school lukki tuli järjestä mieltä. Jalatko olisi vielä hiukan piukemmat. Kyllä. Se olisi kova paketti. Niin olisi. Ja seuraava. Seuraava. Jos on heitettävää. Joo, niin sitten ei ole. Se ei sitten tarvitse enää jarrutella. Vanha tuttu parivaljakko. 2016 kisattiin yhdessä ja sä oot tullut huoltaus mua 2014. 2014 MMissä joo. Ja nyt taas? Niin, 7 vuotta. Jatkuvasti. Niin tota, jos sä laitat ton jalan alta, niin se on oikeesti aika vitun studiossa vedät siitä vipunostoa, että se kannattaa ehkä laittaa vaan yhdelle. Onks toi sulle tolla? Okei, no sitten se on. Joo. Pidetään tolla, kato kun noit on kaksi. Sä pystyt molemmilla. Joo. Tää on semmonen niin vastus, että mä rupean saamaan niinku pumppi. Joo, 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 joo. Et se, että mulla on joku tyhjä kuminaala, niin ei. Joo. Kyllä. Sitä saat eteen sivulle. Sitten tota, saat siitä niinku sen hanskan. Joo. Ja sitten jos sä teet kato näillä ne punnerukset, niin siinä tulee niinku rinta ja ojenta. Niin tulee. Yes. Joo. Ei tarvi muuta. Homma. Selvä. Joo. Otatko sä Musta Markus? Joo, mä. Mulla on Musta Markus kuva, niin 98. Oi, jaa. Siitä on oikein. Mä lähetän sulle. Mulla on joku DVD:lle pointattu video. Ota kyllä näin päin vaan niin pystyy. Ota molemmin päin. Yes. Ja... No ja sitten vielä tällä. Jätkät hei! Kuunnelkaa! Alkukilpailun jälkeen siinä on lyhyt tauko, joten älkää hävitkö mihinkään, eli heti kun finalistit on selvillä, niin se lappu tuodaan tänne ja finaali jatkuu saman tien sen pienen tauon jälkeen. Onko ymmärretty? Käy varmistaa, koska mulla ei missä nyt. Joo. Niitä näinkin tiimissä. No niin. Jes, kilpailijat! Ylös! Jes, voit mennä. 54. Sinne vaan. Tästä eteenpäin ei sitä huolta ja sinne ei mahdu enempää. Niin. Eteenpäin. Joo, sinne vaan. Mahtavaa. 58. 59. Hei, tänne päin. Mahtavaa. 60, mahtavaa. 61. Mahtavaa. 62. Sieltä vaan tänne päin.
toiseksi tänään piste 34 on tullut kilpailija numero 61 Delta Maria. Kooveto. Kooveto. Ihan vitusti onne. Kiitos. En ois ehkä mulle toivonut voittaa itse. Saat se joka niinku. Sitten on se ensimmäinen hetki. Kiitos. Kiitos hienoa. Loistava palkinto tohon luulun. Mutta kun pyykkii jäät ja lähti syömään. Kiitos maarosta. Hirveän duuni ottaa sinne, kun oh. Pitää ottaa niin läpi. Kyllä, mä tiedän, että säkin on. Huhhuh. No niin, jatketaan. Saat sen ensimmäinen. Tuohon Tampereelle sit tuossa. Juu, tu, säkin tuut. Joo. Kyllä, siellä nähdään. Sitten revanssi. Sitten revanssi, joo. Ja. Kolmas kerta. Se oli mun mielestä. Pistäpä se ulos. Emme syö. Kiitos, kiitos. Täällä. Eiku. Joo. Kiitos. Onnes olta. Kiitos. Eiku täppä vittu lähes. Onnes olta. Kiitos. Kova suoritus hei ensi kertalle. Kiitos. Todella kova. We see you. Buddy. And we text. All right, no problem. Yeah. Let's plan for the thing we said. Training to all right, we, yeah. All right, we plan that. Thanks, man. Enjoy your eat. Victory. Eat. Aika makeeta. Pitäis ottaa he kuvia sitten pytymässä. Joo, onks mulla hupparipää vaan ottaa? Ei. Pitäis saatana hupparipää on lavalla. Oh, vielä kerran. Onneks ollut vielä. Hieno one more time, yeah. Meidän iskiä käy salilla ja on kehorakentaja. Ja se on dietillä nyt. Vähän vaikeeta, kun se on yleensä aina vihainen ja sit jos tekee jotain tai jonkun ärsyttävän äänen, niin se hermostuu heti. Iskä on olla sen takia, koska se ottaa kuvia tosi ärsyttävällä paikalla, missä on tosi paljon ihmisiä. Mä alkaan aloittaa tosi paljon, että niinku, et miksi just niinku tässä. Ja myös se, että sit se vaikka haluu jonkun hienon kuvan, mutta sit mä oon vaan silleen, ei oteta nyt, ei. Se on silleen, eikö joo, nyt otetaan, joo. Niin se on vähän ärsyttävää myös silleen, mutta sit mä menen aina niihin mukaan. Sä voit sanoa, kyllä sä voit kertoa sen, että kyllä täällä iltaisin on ihan kiva katsota Family Guyta ja iskä rentoutua, koska kyllähän me illat on aina mukaan. Miten niin? Eilen sä illalla huusit mulle, kun me tehtiin jäsyttäviä ääniä. No, lopettakaa toi huutava, niin mä sanon. No, kyllä iltaisin on. Voisit huutaa päänsä sisälle. Mä pystyn. Voisit kirkua sisällä, eikä tarvii meille sitä kirkua. Mä voin yrittää. Se on aika mahdotonta. Onko se? On. Ja nyt kun tulee noin lisää kisoja, niin mä toivon, että se ei ole niin vihainen enää tai huuda aina. Mun no jalat oli niin pehmeät vielä. No oikeastaan, no niin, no joo, laitetaan mennä. Ei siinä niinku. Mut oikein todella hieno kokemus. Siis niinku, kun tuli lavat pois, niin tuli semmoinen olo, että
Jes! Mä lautana tein se. Ensi vuonna uudelleen ja talvella tehdään lihaa kinttuihin ja paljon. En päätä finaaliin. No ei nyt sillä lailla. Tämä on vitun kovaa sarjaa ja kunto oli hyvä. En mä enempää pysty. Ensi vuonna uudestaan kisopoikien kanssa. Pakko vaan kasvaa lähe. Kun mä menen lavalle tuomareiden eteen, niin siihen on niin kuin sen kahden päivän, mitä kisapäivä yleensä sisältää, niin siihen on niin kuin, siihen on jotenkin on valmistautunut tietyllä tavalla. Siinä on niin kuin unohtanut jopa sen jännityksen. Siinä ei enää, ainakaan henkilökohtaisesti enää jännitä. Et se jännitys on enemmän ollut siellä, kun lähdetään kotoa kohti kisakaupunkia tai kisapaikkaa, mennään vaikka hotelliin, niin siinä kohtaa on se jännitys, kun se kaikki alkaa. Mutta sitten kun siinä tehdään valmistelut, nähdään kilpailijakavereita, tuttuja, siellä on hyvä meininki, niin se jotenkin se kupla puhkeaa ja ollaankin semmoisessa, tai ehkä voi sanoa, että mennään jopa kuplaan, ollaan semmoisessa niin kuin hyvässä fiiliksessä ja semmoisessa flowssa siellä, niin se, niin kuin, se loppuu se jännitys siinä. Ja sitten kun sinne tuomareiden eteen lavalle mennään, niin ainakin vielä on ollut se kiva, että on semmoinen olo, että nyt on valmis. Nyt on ollut tyytyväinen kuntoon, tietää, että matka on takana. Tämä on se viimeinen hetki. Ja tulee semmoinen niin kuin, sanotaan puhdas olo, että nyt on kaikki tehty. Nyt ei tarvitse enää muuta kuin nauttia. Ja sekään ei ole tietenkään itsestäänselvää, että kaikki sitä nauttii tai pystyy nauttimaan, jos se jännitys vie niin kuin sen vallan siinä. Mutta mä olen siihen pyrkinyt, että mä pystyn ajattelemaan, että nyt ollaan siinä kohtaa, missä ei enää tarvi. Nyt ei tarvi enää puristaa. Nyt on niin kuin ne puristukset tangosta tehty. Ei tarvi jännittää enää mitään. Kaikki on mennyt niin kuin hyvin siihen kohtaan. Ollaan tyytyväisiä omaan kuntoon, tyytyväisiä siihen päivään. Niin siinä on niin kuin tosi vapautunut olo. Kyllä jokainen on vähän niinku jollain tavalla mukana tässä hommassa. Jarikin siellä, moi. Marko ja... En mä tiedä, ei musta nyt kyllä irtoa mitään järkevää sanaa. Mä oon vähän sanotunut tähän. Elikkä, Jani. Jenni laittoi eilen mulle viestin, että haluaisinko mä pitää täällä pienen puheen. Mä vastasin, että puheesta mä en tiedä, mutta mielellään mä voisin sanoa sun muutaman sanan. Mä palaan vuoteen 2016. Me nähtiin Auran sun salilla ja treenattiin yhdessä. Se oli siitä ainutlaatuinen treeni, että me treenattiin 3 tuntia käsiä. Ja sit me viestiteltiin valmennuksesta. Ja mä laitoin, että koska sä oot tyyppi, joka on valmis tekemään töitä, niin Mentula Jari voisi olla sulle hyvä valmentaja. Ja sen viestin jälkeen mä soitin Jarille ilman sun lupaa ja mä sanoin, että nyt Perneli Jani voisi lähteä hänen messiin. Jari sanoi, että pyydä ottaa yhteyttä ja sä mietit jonkun aikaa, pohdit ja pallottelit sitä, että ootko sä valmis lyömään kaiken peliin. Ja taas kerran, niin kuin me kaikki tiedetään, niin sä olit valmis lyömään. Kisapäivänä mä tiesin, että sun unelma ei ollut pelkästään kilpailla siinä kisassa, vaan kyse oli jostain paljon isommasta. Se oli tavallaan tietynlainen sinetti sille ajanjaksolle, mitä sä olit edellisten vuosien aikana käynyt läpi. Miten sä selvisit siitä sairaudesta ja miten sä lähdit sieltä uuteen nousuun ja sit me oltiin kisapäivässä. Ja se hetki, kun me Halmon Antin kanssa pidettiin sitä livestriimiä ja sä tulit lavalle ja edelleen mun mielestä vedit yhden hienommista vapareista koko kisapäivänä, niin se
oli aika pysäyttävä hetki. Ja sitten kun tuli se tilanne, että sut julistettiin voittajaksi, niin se oli aika huikeeta. Se oli huikeeta ystävänä, mutta ennen kaikkea sen takia, että mä tiesin, mikä palkinto se oli sulle, mutta myös koko teidän perheelle. Ja tänään tässä mä en voi muuta kuin onnitella teitä, koska te todellakin ansaitsitte sen hetken. Te todellakin ansaitsette tämän päivän. Mä kiitän siitä ystävyydestä, jonka mä oon saanut, ja mä toivotan teidän perheelle onnea niin tuleviin kisaprojekteihin kuin ennen kaikkea sen ulkopuoliseen elämään. Mä ajattelen, että Team Pernell rokkaa. Kiitos. Mä voitin nyt kisan, eli taistelun. Mut sota on vielä voittamatta. Sen mä voin sanoa, että tää voitto, se oli vasta alkua. Mä en aio pysähtyä tähän.